Ne haastettiin yksi Suomen kovimpia kalastusduoja hauen perhokalastuskilpailuun. Eli säännöt on todella yksinkertaiset. 5 pisintä haukea ja 10 tuntia aikaa. Kalastusvälineenä toimii perhot. Eiköhän lähdetä hommiin. Yeah, uppercut, punches got him bustin' up. Potion in his double cup, liquor got him buttered up. Yeah, shitting on my competition. Every track is like I got bubble guts. Fast life, buckle up. Yeah, turn an angel into angel dust. Top rope caution, got it jumping like double dutch. Used to take a shuttle bus, I ate a struggle lunch. Turn my woes to win. Sehän on ensimmäinen tunti takana ja tapahtumia on pyöreä nolla, mutta usko on kova, että kalatarinata ukot on pinteessä, kunhan päästään vauhtiin. Luotetaan vähän tämmöisiin kutualueiden edustoihin ja jopa ihan tonne pussin pohjalle käydään kattoo. Josko siellä olisi niin kuin jo kutenutta mammaa liikenteessä. Et ajankohta on tällä hetkellä just sellainen, että kutu on vähän niin kuin päällä ja osittain se on jo ohi. Että koitetaan löytää se aktiivinen jo kutenut kala. Ei ole ihan raivopurulla näin alkukosketuksen mukaan. Joo. Ensimmäinen paikka kalastettu. Heitettiin tommonen vähän syvempi alue tuossa, tommonen penkka tuossa Kaislikon lähistöllä. Ja ei näkynyt. Lahnaa oli hyvin siinä ja täkyä, mutta haue puuttu. Ei uskaltanut uhrata siihen enempää aikaa nyt heti tähän alkuun. Tarvitaan kortille kaloja, niin mennään tuosta vähän matalammasta kokeilemaan. Täytyy vaan vaihtaa ahkerasti paikkaa ja kyllä sieltä tulee. Kyllä. Tuo ei oo kyllä mitallinen. On. Nyt mä tuon tähän haavakseen se. On se karmea pöttö. On. Onneksi ei oo sen Se on iso. muuten aika huonosti kiinni. No niin. Jumala. Päivä ensimmäinen. Come Nosta on. tonne toiselle puolelle. No, on Eiköhän se me- karma se. Eiköhän me mitalle se oteta kuitenkin. 1,5 tupsu. Ei se ollut kuin 1 sulla. Ei. No niin, katsotaan onko mitan täynnä. On helposti. Katso, 6,4. Oho. Sehän Ota on kuva. Pää auki ja 6,5. Päivä ensimmäinen ja toivottavasti kasvaa tästä. Päästään sen pois. verran varmaan ollaan kalatarinat edellä. Hyvä. Joo. Vamos. Laittaa myös tuon GoPron. Tää on ihan samaa kokoa. Jopa pienempi. Ai. Sehän toinen lappukala. Näethän alkoi tulla kuin sieniä sateella. Ei ole mitään hätää. Nyt ollaan ainakin metri edellä kalatarinalta. Ja homma se vaan jatkuu. Janne otti toisen. 58 senttiä ja rupee toimittelemaan. Hyvä homma. Joo, kyllä se Taitaa olla hotspotilla, kun 2 kalaa nyt 5 minuuttia. Toki on tosi pieniä, mutta kyllä me otetaan kaikki tämmöisessä kilpailutilanteessa, kun ei tiedä miten vaikeaa toisilla on ollut. Niin. Aitin niinkö suoraan alaspäin? Joo. Onko? Oh. Oikeesti? On. Just, ei riitä 50. Älä nyt sano, en oo otettavaa se. En oo otettavaa se. Kyllä. Kyyti. Noin. Ei se oo. Avauskala. Pystytkö sä tulee siihen, että täällä vähän tuulee? Ollaan tämmöisessä niinku ison lahden pohjukassa ja joudutaan tulla tätä tyyntä puolta, kun tuuli puhaltaa tuonne toiselle puolelle, niin ei riitä mäyräpohjan rahkeet. Viskoa perhoa siellä. Niin. Täältähän ne näytti lomakelin puolelta löytyvän. Potkukelkaa tai se menee moottorikelkaa. Kato, kun kävi perässä. Nyt on hyvä hei. Kato. Vittu ei jäänyt. Ei oli pieni, mutta... Näin ja. No niin, siellä on kiinni. Ai. Ai.
Sehän on päivä iso. Onko? On. Äijä kyllä ryösti. Ryöstä kalastajat on erikseen. Joo, 6-8 sieltä tuli. Janne se vaan piiskaa. Kävi eka mulla lotaseen ja Janne heitti paikoja. Sillä on mun höyhenet näköjään suu. 6-8 ja siellä on perhon karvaa vähän suunpielissä. Päästetään takaisin elementtiinsä ja hyvin lähti. Hyvä, 3 kalaa lapulla ja Mitäs kello on? kellohan on varmaan 11.30 Pekka. Katsotaan vielä. 11.30 tasan. Oh, joo. Käviks nykässä? Ihan koos käynyt. Päivä iso kala ja kuvaaja on Come on. Sehän on päivä isoin, eli isomus. Meneekö 80 maaginen raja rikki? Se on hiina ja tässä. Ja kalat sen kun isonee, saavamies Janne tietysti. Ja pidot paranee. Jep. 75 pulleja. Täällä on jotain tavaraa tuolla massussa. Päästiin tähän jatkaa sulatteluhommi. Eli 4 kalaa lapulla. Sehän on kohta lappu täynnä. Lappu täynnä, jos tää tulee ylös. Ihme paikka. Jep. Se on päivän isoin. En mä tiedä. Ei olekaan. Kyllä se vaan punapää toimittaa. Miksi sä otais katsoa paistin? No mä laitoin sen silleen paistinpannu. Joo, sillä aina kun perho on vedessä, niin voi saada kala. No niin. Janne otti siitä heti putkeen. Siimat oli vaan suorana tuolla veneen perässä. Sieltä naukas 7-9 ja päivän isoin kala. Nyt meillä olisi lappu täynnä ja nyt lähdetään parantelemaan. Mä luulen, me johdetaan tätä kilpailua. Mikä on pienin kala? No se on se joku 5-5. Oliko 5-5 vai? Eiku 5-8. Tää oli siitä. Kaikki isommat niin on plussaa meille. Kaikki sen alle niin ei tarvi edes mitata, mutta kyllähän me mittalaidalla käytetään. Mutta hyvä. Sitten jatketaan hommi. Ei oo. Vähän parempi. Ei oo iso tääkään, mutta kalaa kuitenkin. Jes, on se vähän parempi. Ei jätti, mutta... No niin, vähän ennen kello 1. Mitä sä konttaat siellä? Kun Jari sai tuollaisen 73 senttisen luikeron, niin me se saatiin tähän laudalla. Meillä on kauheat paineet. Nyt meidän täytyy vaan jatkaa kalastusta. Ja Joo. mäyrällä on varmaan 5 kortti. Joo. Yes, come on. Juu, eli puolen väli Groven tilanneraporttihan se on kyseessä. Kun on yhden herätyskellon. Laita Janttu kello kiinni. No, Onko se nukkunut siellä? muorsaus kuuluu. Satana, on se ihme äijä. Sitä se onko soittaa kitaraa aamu 3, niin. Vai kappaleen määrä? Alle 10 varmaan. Joo, alle 10 kalaa vai? Juu. Äijät on saanut hyvin sit. 380 on meidän tulos. 380. Juu. No kyllä meidän täytyy sit vähän parantaa. Meillä on 2 kalaa vaan. Okei. Tällä hetkellä 2 kalaa ja ei oo pieniä tällä hetkellä. Että. Lappu on täynnä, ettei mekään ihan mitään megakaloja, mutta... Me ollaan ajeltu veneellä ja annettiin eteen teille nyt toi 4 tuntia tohon. Joo, hyvä. Hyvä, palataan. No niin, palataan. Jees, moro. Moi. Joo. On niillä lappu täynnä sitten. Joo. Ja ihan hyvä. 380. Mitäs 380 tekee keskiarvoksi? Eihän se paljon oo, mutta on se nyt semmonen 76. Joo.
Meillä ei yhtään iso kalaa vielä. Ei niin. Nyt täytyy saada sit 80 senttistä kalaa, 85 senttistä, että saadaan edes taisteltua. Pakko on alkaa kalastaa. Tässä on nyt 6 ja nyt on, siihen on 5 tuntia. Niin nyt pitää saada 1,85 per tunti. Joo. Kai me ruvetaan sitten vaan tykittää. Ei auta muu. Kokeillaan nyt vähän skarpata. Tämä Öyrän pojille on aika tunnolla kyllä hävitä. Kotivesillä. Niin, ja joutuis viemään sen satana pään vielä mennessä. Määräthän on johtoasemassa, eli tilanne on stabiili ja ennen kaikkea lupaava. Liikkeet on isoja ja ennen kaikkea näyttäviä. Nyt vedetään pikalounaat ja koitetaan herättää kuvaa ja sit jatketaan taas. Uskotteko kotona? En tiedä teistä, mutta mun silmä on kyllä hyvän näköinen spotti. Onks parempi? Ei ainakaan näkynyt vielä. On parempi. Otahan haavi. Onko metrin tällä? On. Tai 90 ainakin. Come on. Kyllähän siitä taas ohjelmaa tuli. Tuo siimakorinkaan helppoa operoida. Yes. Kamerakin otti vähän haavista osumaan. Ai ja. Hyvä kala. On. Tästä. Ja sieltä 90 senttiä. Saadaan hieno parannus. Ja se oli meikäläisen kauden avauskala. Eli ei alle tommosia 90 tarvii sonkia. Yes. Pingi. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ei oo iso. Mutta on se parannus. Hieman siellä välissä. Saatko sä ite haavata? Joo. Hyvän näköistä touhu. Hyvä tälli oli. Sattui vähän ranteeseen. 70. Homma rokkaa. 2 sentin parannus. Jep. 2 senttiä lisää lappua ja nyt on pienin kala enää 6-8 ja se pääs sinne. Saama mies. Come on. Onks luvat kunnossa? Aika hyvän näköinen piilopaikka. Niin no. Ja sinnehän se tipa. Kato. Ei se kun 70 on nyt pieni. Eikö 70 on nyt pieni? Se oli 72 senttiä ja paransi semmosen 4 senttiä meidän lappu. Ei muuta kuin takas. Sinne läks. Mikä on tilanne? No meillähän on nyt niinku 70 on pienin. Eli sitä koitetaan vielä parantaa. Tuuli on vähän ikävä kyllä noussut. Saa nähdä pystyykö vetää ihan tonne 6 asti illalle. Paljon kelloa se on? Joku 3. Eli joku 3 tuntia olisi jäljellä. Nyt jännitetään loppuun asti. Joo. Otti sut alkaa olla aika syödyn näköinen, mutta vieläkö se toimi? Se nois perho, se on kyllä, että mitä vähemmän karvoa ja mitä enemmän syöty, niin sen paremmin ne vaan toimii. Se on just näin. Se on jännä juttu. Komea suti. Joskus on saanut semmoisen ihan joku 3 karvaa kiinni ja pelitti aivan sikan.
Noniin, ei muuta kuin jatka. Niin. Jumalauta. Ei mitään, mutta oli hieno kun mä heitin ton ihan tonne taakse. Joo. Ja sit mä mietin, että tulee hyvin tuossa välissä. Ton puskon vierestä rämäytti. Joo, kun sä uitit aikaisemmin siitä, mä katsoin, että aika hyvä jemmo tossa, että ihme jos ei, mutta ei lyö silloin, mutta sitten Tässä voi olla, just heittää ton ihan maalle ja mennään tää reunaan pitkin kissu. pulskassa kunnossa tämäkin. Joo, se on. Ne on Tää on ruvennut tankkaamassa tää. Joo. Pete, avaskala. Saama. No, ei, aika monta tuntia jo tahkottu ja ilmetään pölliä aina kun pääset sylkeä. Joo. Ihan järkyttävää puuskaa. Mitä? Ei helvetti. Kävi. Kato. Huhuu. Pientä puuskaa. Tää oli kyllä teki aika hyvää toi kala. Hyvä kala. Hyvä kala. Vei sudi. Mitä? Miten voi mennä noin? Oli. Siinä oli eilen aika järkevä pointti. Petelle, miksi sä menet joelle ja asetat itse siihen tilanteeseen, että se on niinku... Niin, että se kala periaatteessa päättää mitä siinä tapahtuu. Onko sulla ihan normi peruke tossa? Sun monot. Niistä millistä? Joo. No kun mulla oli kans, mä veikkaan, että oli jopa milli 2. Se vaan Se on sitä pehmeät monoa. Ei vaan, tää oli kanassa tekemään auki peruke. No, ei vaan minkä. Ehkä ajaisin ite vielä siihen lähilahteen ja sit siitä niinku lyhyt siivu enää. Jep. Nyt kävi semmonen tilanne, että nosti sen verran kovat tuulet, että ei päästy vuokramokille takaisin. Jouduttiin ajattaa lähimpää venesatamaa ja kalakisa on meidän osalta ohi. Oltiin vain merihädässä. No ehkä jopa. Haukkas vähän kastellaan varmaan 50 litraa vettä ja lisää tuli vaan, joutui vetää aika nopea U-käännökseen. Mennäs vähän paniikki jopa iskee. No, tilataan taksi tähän, mutta korttihan se on täynnä. Joo. Toivotaan, että riittää. Pinkki valkoisee. Hyvin pyörit. Sekin on aika pullee. On ihan siis... Jaha, pieni tilannekatsaus. Meillä on nyt lappu täynnä siellä. On myös Jöösäätää keulassa. Uuden tapsin teki juuri itsellensä ja pinkki hopeisella. On saanut tuosta 2-3 kalaa aika nopeasti. Nyt ollaan tämmöisessä vähän tyvenemmässä reunassa. Ei ole oikein saatu kuvaltua mitään kun tuulee niin pirusti ja oltiin aika myllyssä tuo äsken yhdessä Lahdessa ja ajeltiin tähän vähän tyvenempään reunaan ja tästä heti saatiin. Ja mä sanoin, että sillä on tästä etiäinen, että tästä tulee, niin otetaan tästä nyt vielä pari parannusta. Me ollaan vieläkin mäyränpoikia perässä. Pari tuntia peliaikaa. Voit sä ottaa kalaa? Siis on kalaa. Kaikkeni mä teen. Täällä ei oikein oo tämmönen perhokeli nyt. Kyllä tää vähän hankaloittaa, kun suunta tulee joka suunnasta. Joo, jos tästä nyt hiukan zoomaa tonne ulommas, niin siellä on aika keliä meinaan tuo selällä. Siellä on ihan kunnon aaltoa, veneet on siellä pomppinut menee ja mäyränpojillakin kuulemma jotain pientä probleemaa. Saa nähdä missä ne menee. 4-7. Oi. Oh, saatana. Oli hyvä tämmönen. Perkele. Se on kello 6. Aikaa pykälästi. Kyllä.
Heitetään siimot suoraksi ja lähdetään kohti tyrskyjä. Joo, se onkin mielenkiintoinen. Jep. Ei siinä. Tää oli tänään tämmöstä. Ei me saatu oikein isoja kaloja. Onneksi löydettiin sentään nää muutama paikka, mistä tässä pieniä saatiin. Kyllä. Mutta hauska päivä oli. Ei siinä mitään. Mennään ihmettelemään mitä Mäyrän pojat on tehnyt touhunnuihin. Joo. Hyvin me parannettiin lopusta kuitenkin silleen. Meillä oli 2 kalaa, kun niillä oli kortti täynnä. Ja päästiin kumminkin vielä sen tuloksen yli, mikä niillä siinä kohtaa oli. Jos ei riitä, niin ei auta. Mäyrän pojat sitten vaan veti hyvin. Kyllä niillä hävitä vähän, mutta... Niin. No, mutta kohta nähdään mökillä, mikä niitten tulee. Kohta katsotaan mikä on. Jep. Mulla kastuu hanskat. Joo. Köpsin takana pitää olla. No niin, se oli sellainen kalapäivä. Vähän kovas kelissä. Mäyrähaaste saavutettu loppuun. Ja... Niin, no sehän piti olla alun perin 2-päiväinen, mutta sehän tiivistettiin, kun keli nyt oli vähän tommonen. Että Kyllä. ei olisi ollut järkeä tätäkään päivää ihan loppuun asti käydä, mutta... 2-3 tuntia jäi lopusta uupumaan. Ja tavoitteena oli saada 5 kalaa mahdollisimman pitkään. Ja eikä me lähdetä silleen, että aletaan tästä pudottelemaan vähän noita tuloksia pienimmästä isompaa. Ja tehdäänkö vaikka silleen, että me aloitetaan, kun me ollaan haaste laitettu vesille. Näin se on. Meillähän lyhyin kala taisi olla 70 senttiä. Me jätettiin, Jari halus, niin meillä jäi tää 5 tietysti 69 senttiä. 69. Niin. Eli sentti peränsä. Ai, jännäs menee. Meillä on seuraavana siellä 73. 72 senttiä. On oikeesti? Joo. Eli nyt se on tasaveli Niin on. Niin. tällä hetkellä. Aika jännä. Joo. Joo. Meidän kolmanneksi pieni kala, 75 senttiä. Meidän täytyy ottaa johto. Meillä on kolmanneksi pienin on 76 senttiä. Ihan helvettiin. Toisiksi suurin kala. Joo. Meillä on 78. Meillä on 79. Tää voi olla tasapelissä. Eli vikakala ratkaisee. Mitä? No ensin, ai helvetti. Meidän isoin kala on 90 senttinen. Kyllä se tiukalle sitten menee. Mutta No meillä kävi silleen, että Tuliko sieltä jotain semmoista, mitä tarvittiin? tuli. Nukkuva karhu on herätetty nyt. Laksi rupesi vetämään kalaa. Kyllä. Nyt tuli vähän parempi. No niin, otat kyyti. Katsotaan jos nousee. Mä oon nyt keulamuinen. On hyvä. Come on! Yes, se tuli sieltä. Tuli! Siinä nyt me ollaankin tasoisesti. Mahtavaa, ihan huikea. Siinä se on. Onks se siellä? Katohan. Ready. Onhan saatana kalan vapautteli. meillä on 98. Ai. Mä olin ihan varma, että me voitettiin. Onneksi olkoon. Ja hei, koska me ollaan Mäyräkapissa ja vuoden kiertopalkinto tänä vuonna lähtee Kalatarinalta Suomi. Onneksi olkoon ja tää lähtee teidän matkaan. Kohta saunotaan. Kyllä. Poika saunaa! Poika saunaa! Yeah. Tää oli ihan sairaan. Huikea kisa. Tää oli meidän haaste teille. Tällä kertaa ikävä kyllä Kalatarinalta jatkaa niinku Mäyräkapin mestarina ensimmäistä kertaa, mutta mites, pistäkää joskus haastetta meille, niin Ehdottomasti. tehdään teidän kanavalle teidän haastevideo. Joo, Ehdottomasti, kyllä me ehdottomasti. keksitään jotain, kyllä me halutaan palauttaa tuo. Kyllä, tällä pitää keksiä. Kiitos paljon tästä ja hei, onnittelut. Kiitos. Kiitos. Sitten Eikä lähdetä saunaan. sauna. Pienestä jäi kiinni kyllä. Jep. Se olisi ollut niinku se, puhuttiin niistä perukkeen paksuuksista. Niiden tarkastamisesta se yksi kala olisi riittänyt voittoon.